Jos tallennustila iPadissa on ehtymässä, voit aika yksinkertaisella tavalla käydä tarkastelemassa, missä näitä tiedostoja on, mitä voisi poistaa. Eli mene ensin asetuksiin. Riippuen, mikä käyttöjärjestelmä on käytössä, niin tallennustila löytyy jostain täältä. Tässä uusimmassa, joka on tällä hetkellä versio 12, se löytyy tässä yleiset kohdan alla ja valitsen tässä tallennustilan. Ja tässä voit sovelluksittain tarkastella, missä on käytetty eniten tilaa. Katsotaan ensin GarageBand. Siinä käytetään 20 megatavua ja se on hyvin vähän. Tästä ei ole mitään apua, jos tuon poistaisi. Mutta jos löytyy sellainen sovellus, mistä löytyy satoja megoja tai gigoja, niin näitä kannattaa poistaa. Ja tällöin menet itse sovellukseen ja poistat niitä tiedostoja sieltä. Tämä siirrä sivuun, joka löytyy tästä, tarkoittaa sitä, että kaikki tiedostot, siis dokumentit ja data, se mitä on luonut, ne jää iPadille, mutta itse sovellus poistetaan. Ja jos haluat joskus jatkaa, haet sen sovelluksen ja nämä vanhat dokumentit, tämä vanha data on yhä käytettävissä.